Väkertaa ajankohta kuitenkin piti pahemmat roihut piilossa. Jokerit oli avauserässä hienoisesti niskan päällä loukkaantumisten vaivaamia punannuttuja ja kehittelee tässä hyökkäystä. Kiekon saa Antti Aalto, tuo sen alueelle, David Nemirovski takaisin Aallolle maalin taakse ja kiekko jälleen Nemirovskille, joka sivaltaa 1-0 johtomaalin jokereille. Toisessa erässä joulutunnelma jatkuu, mutta tahtipuikkoa heiluttaa IFK ja tasoitus tulee melko lailla samalla tavalla kuin jokerien johtomaali. Järvinen maalin kulmalle Niklas Heberille, joka jatkaa maalin taakse Hirsovitsille. Turo Järvinen hakee vapaan paikan vasemmalta ja tasoittaa tilanteeksi 1-1. Kolmannessa erässä molemmat tyytyivät luistelemaan haluttomasti kaukalon päästä toiseen, niinpä jouduttiin jatkoajalle, joka pelasti laiskan ottelun. Viihteen kriteerit saatiin täyteen, kun Jussi Pesonen juoni Ville Peltosen kanssa kiekon ensin maalin kehikkoon ja perään Timo Pärssinen karkaa yksin läpi, mutta hyvin pelannut Markus Helanen saa jalkansa väliin. Myös Dave Statos IFK on maalissa pelasi mainiosti, joten syy vähämaalisuuteen löytyy myös veräjien suilta. Pisteet jakoon lukemin 1-1. SM-liigassa hiukan vaisusti esiintynyt tummaasuinen TPS Helsingissä. Stadin derby päättyi pistejakoon 1-1. Jokereiden maalintekijänä oli David Nemirovski ja IFK:n tasoituksesta vastasi Turo Järvinen. Jokereita jäi harmittamaan Jussi Pesosen yläriman kilauttelu jatkoajalla. IFK:lle ottelu maksoi kovan onnen soturi Roman Simicekin loukkaantumisen. Tsekkihyökkääjä teloi taklaustilanteessa terveemmän polvensa ja joukkueen verkkosivujen mukaan kyseessä saattaa olla ristisiteiden repeämä, mikä tietäisi pitkää sairaslomaa. Ottelua seurasi paikan päällä myös legendaarinen punainen kolmonen Lalli Partinen. 18 pääsarjakautta ja 6 arvokisat pelannut puolustaja Kolossi kaipaa nykykaukaloihin taitopelaajia. Liian helposti luovutaan kiekossa, että heitetään päätyä ja kaivetaan, että se onkaan sitä NHL-tyyliä. Mutta toisaalta taas, että tällä tyylillä Suomi on pärjännyt kisossa, mitä näitä on tullut, että suo siellä vetelä täällä. Niin, mitä mieltä olet näistä pienemmistä kaukaloista? Ai kun olisi ollutkin tämmöisessä pienessä kaukalossa päässyt sillä omalla nopeudella aikanaan pelaamaan, että pakin peliä se helpottaa. Ja niin, ehkä siinä on sitten tullut, että nämä taitokiekkoilun tällaiset sutiset, Matti Jarkot, Niemiset, niin ne ei enää niin pärjää näissä pienissä kaukaloissa. Ja sitten sanotaan näillä säännöillä se roikkuminen ja koukkiminen, kun se, vaikka sitten kauheasti puhutaan, mutta ei sitä vaan tuomarit jostain syystä saa karsittua pois. En tiedä miksi. Mikä minua aina häiritsee tuo ylivoimapeli, että kun kaverit ei nykyisin mitään muuta tee kuin pelaa jääkiekko, niin kyllä sen pitäisi siis 5-4 vastaan, siellä on yksi vapaana koko ajan. Niin kyllä sen pitäisi paremmin onnistua kuin nykyisin näet. Joskuspa ne ihmettelee, että ja jopa 5-3 vastaan, kun ei saada maalia. Että kuinka se voi olla mahdollista?